keskeytyi tuo homma, kun se pitää olla tämä nappula on tuolle hiekottimelle, niin tämä pitää olla silloin pois päältä, kun käytellään näitä etuvehkeitä, eli tää aura. Eli tuosta kun käännetään oikealle, niin se aura kääntyy tuolle sivulle, vasemmalle, se kääntyy vasemmalle. Ja sitten halutaan leventää auraa, niin painetaan nappia täältä ja sitten väännetään tuosta kahvasta, niin se menee kapeammalle. Nyt se on niinku kappeimmassa asennossa. Ja lämmityslaite niinku kuuluu tohisee täällä ja tuossa on katsottu hiekotin ja aurasta. Tämä on paikan, niin vaan semmosille, se on ollut kiinteistöhuollolla, niin näkevät, painavat alas hiekotusnappiin, se pian laskee tunteja ja auraa, että montako tuntia ajetaan. Vaan se ei ole nyt käytössä, kun ei mulla ole vastaanottolaite. Ja täällä takana on tuolla on se ilmavepasto. Eli täällä on niinku sitten nappula, tuossa pannaan tehoja sinne lisää. Täältä pitäisi tulla lämmintä ilmaa sitten. Ja tämmönen peli. Jos tulee kysymyksiä, niin ei muuta kuin soittelemaan tai viestiä lähettää.